Tervetuloa taas 400 ja Batman Arkham Orgesin pariin. Kuten viime kerralta muistatte, mä tein ilkeen pysäytyksen tähän näin. Ja me jatketaan suorilta siitä. Noniin. Musta tuntuu, että tää ei oo hyvä. What do we know about TN1? The compound I found in Bane's lab. I'll start looking into it now, sir. Master Bruce, if you can't defeat Bane within 10 minutes, the TN1 he just injected will reach its full potency and he'll take you out in one hit. Okay. Bullock, Gordon, you read me? You okay? Harvey, I need you to secure every exit out of Blackgate. Sewers, front doors, I don't care. The Joker cannot escape. We're on it. Oh, shit. Oh shit! This is freaking me out! Oh shit! Batman! Tää ei ole hyvä juttu. I have to stare off. Oh shit! Tää ei tuu olemaan todellakaan helppo. Alfred's right. I can't take Bane in a fist fight. I'll have to think strategically. They will be free! Let us out of here! I can't see him! Can you see him? Oh shit! Mä voin vaan sanoa yhden jutun. Find me. Tää ei tule hyvä. You will defend again. Oh man. Coward. Okei. Oheltava se näin. More! Sir, you have only minutes before the TN1. You must fight! Mutta kun mulla ei oikein mitään keinoja tämän pieksemiseen. Bane on hullu. Alfred's right. I can't take Bane in a fist fight. I'll have to think strategically. Ah! Okei, mä löysin yhden taktiikan. Olisikohan noihin joku keino avata noin sellit? Vein on tuolla, mä oon täällä ja mä oon kusessa. How did he just disappear? Tää on ärsyttävää, kun se näkee mut ton savunkin läpi jostain syystä. Shit. Sir, if you can't finish Bane off soon, that TN1 will make him undefeatable. Oh shit.
Okay. Okei, mitenköhän mä voin voittaa tyypin, joka on oikeesti ultimaattinen. Varsinkin, kun täällä on mitään vihjeitä tätä voittamista varten. Ohoja. Joo. Okei. Tää on ihme mies, saatana tää Bane. Mä en pysty tekemään mitään tällä hetkellä. I have to use the environment to my advantage. Environment, your advance. Miten mä käytän sitä, kun tuo pieksee mua pitkin seiniä koko ajan? I need to be stealthy if I'm going to win this fight. Niin. You're running out of time, Master Bruce. Joo, mä tiedän, Alfred, että juoksen pois ajasta. Se on tuolla laajassa, mun pitää mennä sinne jotenkin. Noniin. Okei. Okay. Mitä tu saa äkesti äijä hommaa. Mä inhoon näitä aikaa vastaan hommia. Mitenköhän mä saisinkohan nuo sähköovet tuolta jotenkin auki. Okei. Okay. Pääsisiköhän mä tätä kautta sen lähelle, niin... Coward. I have to stay out of sight and attack from cover. Joo. Mäpäs palaan takas, kun mä keksin, miten toi voi voittaa, tai mä jotenkin voittamassa sen, koska mä tipuin selvästi johonkin. Nähdään kohta. No niin, tervetuloa takas, ja mä oon taktiikan keksinyt viimeinkin tätä Bainia vastaan, niin... Sir, it appears the jamming mechanism has been activated. It would be wise to deactivate it immediately. Okei. Okay. Sieltä se löysin. Kato kummaa. Repeat, this is Captain Gordon requesting reinforcements. Okay. Pinned down on death row at Blackgate. Joker has Gordon pinned down in death row. I need to hurry. Show your face. Okay. Tää ei oo enää kiva. Se on jo niin lähellä. Defend again. Apua! Sori, mä menen hiljaiseksi väliin. Se on tuolla hyvä. Päästin pako. Se on niin lähellä jo Bainin voittaminen. Kolleja voi... Yhtäkään meidän pitäis pysyä sen lähellä ja kaukana sitten. Tää ei mitenkään hauska. Oh, turva. Okei.
Se on tuolla. This is freaking me out. No niin. Saanko me vielä kertaalla se tonne? Joo, mä huomaan, että loppuu aika kesken, kyllä. Tuohon noin, tänne väin vähän. No more hiding in the vent, Batman! No! You will defend again? No niin, tupa sieltä. Tule, tule. Ei veny suunnitelman mukaisesti. Mä evadoin sen! Perkele! Mä toivon, että se tulee tuo. No niin, saahanko me tohon seinään vasteeseen? Oh, se heikkeni jo noin pahasti. Tippukos. It's over, Alfred. I've defeated Bane. Bane. Mulla on aavistus, että et. Okei. Mulla on tunne, että tää ei oo enää hyvä juttu. Tää sai mut oikeesti rakemaan tää Bane taas kerran. Must find Batman. Good luck with that. Tästä onkin hyvä jaksaa jatkaa seuraavan osan parissa ja nelivarvas toivottaa kaikille mahtavaa videoiltaa ja muistakahan painaa se tykkäysnappi.